Tervetuloa Mitäksille. Tää on tämmönen jännä, vaihtoehtoisten taiteiden erikoismesta. Täällä voit olla oma itsesi tai heittäytyä vaikka täyspäiväiseksi hipiksi. Kellään ei kiinnosta. Porukkaa on laidasta laitaan ja musiikkia voit kuunnella sinne auringon nousuun asti. Wihii! Eikä siinä vielä kaikki, sillä tämä on festari, jossa myös rohkaistaan kävijöitä luovuuteen ja itsensä ilmaisuun. Ai. Ja sehän tarkoittaa sitä, että voit pistää oman esityksen pystyyn. Noin, tosi hyvä. Ei hävetä yhtään. Kaiken kaikkiaan siinä sitten muistin mentyä voitte kavereitten kanssa kasata palasia paikalleen ja jakaa kokemuksia entistä vahvempina. Joo, aika siisti paikka.